Joo, mä oon käynyt Helsingissä Kulosaaren yhteiskoulun, jota kävi myös 3 mun nuorempaa sisarusta. Ja siellä oli opettajana ensin historian opettajana ja sitten hänestä tuli rehtori Kyllikki Laakso, jonka lempinimi, kun oppilaathan aina haluaa antaa tämmöisen kutsumanimen, häntä sanottiin Muumiksi. Ja kun mä oon käynyt 70-luvulla sitä koulua, niin siihen aikaan muumit oli vaan se Tove Janssonin ihan alkuperäismuumit, ettei ollut tinkelitankelimuumia ollenkaan. Ja se kuvaa ehkä, että silloin 70-luvulla jo muumista tuli muumi. Ja kun ajattelee 70-luvulla historian opettamista, niin silloin elettiin niin kuin aika tämmöistä poliittisesti kärjistynyttä aikaa, niin että historia- ja yhteiskuntaoppi oli aika latautunut oppiaine. Ja muumin oppilaista on tullut aika monesta, siis historioitsijoita, kirjoittaa kirjoja aiheesta. Ja tänäkin päivänä niin me nähdään, että muumi tulee kirjamessuille kuuntelemaan omien oppilaittensa esiintymisiä. Ja sitten rehtorina, niin musta hänen persoonassaan oli jotakin semmoista, että hänellä oli niin luontainen arvovalta, että ei koskaan ollut minkäänlaista niin kuin äänen korottamisen tarvettakaan, eikä siis se ei tullut siitä, että hän olisi ollut jotenkin uhkaava henkilö, vaan hän oli rehtorina semmoinen niin kuin ihmisten kohtaaja. Ja jokainen tajusi, että nyt tuli ihminen, joka ymmärtää meitä tässä kaikkia osapuolia. Ja tiedettiin, että hänellä oli niin kuin semmoinen suuri sydän ja kyky rakentaa sitä koulun henkeä. Hän todella niin kuin nautti kunnioitusta sekä opettajakunnan keskuudessa että oppilaiden keskuudessa. Thank you.